Joo. Mitäs teillä on? Hommat lähtenyt sujuu Kallen kanssa. Niin ja kumpi tästä makkarissa yli ja kumpi alilääkäri? Luulet sä olevas kovinkin hauskaa. Okei, ehkä toi ei ollut mun paras heitto. Me puhuttiinkin susta ja sun äijästä eikä musta. Niin. No, me otetaan iisisti, eikä sopii mulle palla mainiosti. Ja Elias ei kummittele mielessä vai? Päivä päivältä vähemmän. Mä sanoin, että saatte Kallenkaan väline selvitettyä. Niin, pitää vielä toivoa, että ne pysyy kans kunnossa. Sieltähän se sankari saapuukin. Ei voi näytä kovin sankari fiiliksiltä. Voi kato vähän kuristat pepusta, niin kyllä se siitä. Mut sitten mä en jää kattomaan. Moi. Onks rankka päivä? Joo. No, kerro vaan. Mä nyt vaan sanon tän niin kuin se on. Elia on kaapattu. Elia on siis jonkun hullun käsissä. Mehän ei voida tietää, mitä on tapahtunut, mutta tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että joku tuntematon vei Elian. Mä halusin itse tulla kertomaan sulle, että et sä kuule mistään muualta, kun sä kuitenkin oot Elian isä. Tää on varmaan aika rankkaa sullekin. Puhumattakaan Talesta ja Sannista. No miten ne pärjää? Sanni on ihan rikki. Pitäisikö sun sanoa Eevalle, että sä et tee sun työvuoroa loppuun? Mä pärjään kyllä. Mun pitää tästä jatkaa matkaa. Joo, voit sä sanoa Sannille ja Talelle, että no, että mä tiedän. Ja on hengessä mukana. Mä sanon. Koita jaksaa. Moi! Onko Iljasta mitään uutta? On kuljetaan näitä samoja reittejä. Yritetään löytää edes joku vihje. Vois mä auttaa jotenkin? Et. Ootte sitten varmoja? Me pärjätään. Okei. Okay. Mut mulle voi soittaa milloin vaan. Jos on jotain, mitä mä voin tehdä. Kiitos. Moro. Just hommasin matkaliput. Eli mä oon tosiaan lähössä. Kiva homma. No, mikä on? Elia kaapattu. Mitä? No viety rattaista. Mitä helvettiä? Tietääks poliisi mitä? Miten sä voit? Tosi huonosti. Mä en pysty kelaamaan mitään muuta. Lari oli tavannut Tale ja Sanni ja tarjonnut niille apua. Mitä sen nyt voisi tässä tilanteessa tehdä? No ei kai mitään, mutta kivahan se on, että tarjosi. Niin kai. Otti kyllä yllättävän lujille kertoa Larille. Mieluummin mä en puhuis senkaan Iljasta yhtään mitään. Se on varmasti arkoihin. Miten se otti tämän tiedon? Järkytty tietysti. Sitten se sanoi, että se voi tehdä työvuoron loppuun. Ulkopuolinenhan se on. Ei se varmaan yöuniansa tämän takia menetä. Mä tajun, että mä oon ollut mukana Iljan elämässä. Kannas ollut siitä silti huolissani. No tietenkin. Miks et sais? Jos mä näytän pienentäkään kiinnostusta Iljaa kohtaan, niin Kalle menee heti ihan vaikeaksi. Onko se sanonut jotain? No ei, mutta se näkee sen naamasta. Hän sama hommaa Talen kanssa.
Kai se kokee oman asemansa jotenkin uhatuksi. Tuo on ihan törkeetä. Oot sä sitä mieltä? Tietysti. Elia on sun poika.